Ja se on morjesta. Tosissaan yöllä jäätiin tänne uraan, aloiteltiin ja päästiin Tommi Mäkisen talliin ja me valittiin sieltä kalenterista ne pari näitä treeni- tai harjoitustestiekoita ja ne oli pakko valita tässä ensin ja ilmeisesti mä menin laittaa sen tutoriaalin silloin tähän uraan päälle, joten ne tulee sen takia siinä nytte. Joten mä en tässä esimerkiksi pääse nyt valikoita katsomaan ollenkaan, joten lähdetään suoraan sitten tänne testi EK:lle. Mutta tää on aika jees systeemi, että tähän uraan on tuotu tällaisia niinku testausta ja tällaista mukaan, että se ei ole pelkkää sitä rallista toiseen siirtymiseen. Katsotaan millainen tää on. This is a training event where each of the tracks loop around back to the start. You can do as many laps as you want to win the best medal possible. Okei, eli tämmönen perus mitallisysteemi. Mä teen täältä nyt tällaisia muutoksia, että mä pienennän näitä, koska mun mielestä tossa videolla ne kuulus vähän turhan kovaa. Samaten eilen vielä videon jälkeen hiukan tätä ohjaimen herkkyyttä pienensin. Eli täällä on ihan tämmönen oma testirata näköjään. Saakin aika kovaa painella, jos meinaa tohon kultaan selvitä. Tuohon hopeeseen voisi olla mahdollisuuksia, mutta en mä kultaan kyllä missään nimessä pääse. Tyydytään tohon. You scheduled two events. You can now start the second. Oho, ei. Nyt ei, painoin väärää nappia mä. No. Kone. Mikäs täällä on valittuna toi?
Eli täällä on eri näitä testipätkiä. Varmaan asfaltillekin olemassa joku omansa. Vaihdevälitykset tällaiselle pikkaselle ja lyhyelle radalle, mutta ei kyllä se tarvitsisi vieläkin se kymmenys saada. En kyllä suoraan sanottuna jaksa hinkata tällaisia, kunhan nyt päästään näitä edes jotenkuten läpi, katsotaan miten nää sitten vaikuttaa. Ainakin tiimin moraali kasvo. Saatiin uusi tiimin jäsen. Kunhan nyt tosissaan päästään eteenpäin näissä. By taking part in events, you've earned skill points. Head over to the R&D area to use them. This is the research and development area. Each time you level up, you earn one R&D point to invest. You have one R&D point to spend. Use one to unlock the meteorologist, who will be very useful throughout your driving career. Okei, eli täällä on tosissaan sitten nää skill pointsit tuotu tän uran. Tää on aika jees homma. Tähän on nähty esimerkiksi tuolla formulasarjan puolella. Ja näyttää olevan aika paljon vaihtoehtoja. On mielenkiintoista sit nähdä, että onko tää esimerkiksi sit niin, että kun vaihtaa tallia, niin tää muuttuu, että se on eri, ettei tää tuu niinku kuskin mukana tavallaan. Mut nyt meillä ei ole vaihtoehtoja tässä niin sanotussa tutoriaalissa. Meteorologist helps you plan the best strategy for the race by providing a weather forecast. You can unlock other professions as you progress. Now return to the workshop. Pystyykö tässä nyt? Ei pystytä selaamaan mitään. To the crew management area. This is where you can manage crew members. They are divided into 6 different professions. On each card, you can view their name, skills, and rarity. Each type of profession has its own specific skills. These skills influence different parts of the game, and their level varies according to the rarity of the crew member. They also have a form gauge that decreases from event to event. To increase the physical form of a crew member, you can place them in the reserve or do a rest event. You must pay your active crew members after each rally. Use the recruitment interface to recruit a crew member, but be careful. Members offered for recruitment are not available indefinitely. Finally, your crew members share morale, which affects their skills. Now, assign a meteorologist to your active crew. Okei, eli täällä on sitten eri, mitä se ero näillä on. Otetaan, no ei ole hinnassa juurikaan ero, otetaan toi. Mikäköhän toi mahtaa olla, kun toi
vihreä numero on varmaan niin kuin reputation, eli niin kuin maine. Mutta tota noin... Ja eipä se varmaan olekaan silleen, kun noissa muissa on eri. No on mikä on, mutta mikä toi alempi on? Mutta tota, otetaan nyt toi. Perksee meille ei... Hetkonen. Niin, perksee meille ei oo, joo. Elikkä. Tää on tosissaan aika siisti. Lähdetään täältä nyt katsomaan, että millainen tää niinku uran valikko. Eli täältä lähdetään kisaan, pakata autorekkaa. Mielestäni on tosi siisti, että tää on niinku täällä päämajassa. Toki tääkin on ilmeisesti joka tallilla sit sama, mutta aivan sama. Tää on niinku... Tää on mun mielestä tämmönen... Tää on pikku juttu, mutta tämmönen tuo heti vähän niinku jotenkin lisää fiilistä. Sitten on auton säätöjä. Okei, täälläkin on tehty tämmönen niinku tavallaan helppo homma ja sitten tämmönen, ketä oikeesti osaa, niin voi säätää enemmän. Toi aika jees. Sitten mennään katsomaan nämä kalenterit. Select event. Mut tässäkin on näköjään niinku, tää on pakko valita. A new event is available. An extreme conditions event. Saankohan mä täältä nyt valittua ne rallit, mitkä mä oikeesti sitten ajan? No, katsotaan sitä myöhemmin. Sitten täällä oli tää kehityspolku. Nyt täällä nyt pystyy tutkimaan, eli... Täällä on käytännössä niinku agentti. Sitten on säähommat. Käytännössä tää engineeri on vaan expaa varten ja palkintorahaa varten. Tää pitää... Varikkohenkilökunnan hyvässä kunnossa. Sitten on korjauspuolen. Sieltä saadaan sitten rahaa säästettyä. Katsotaan mitä täällä alhaalla on. Okei, täällä on auton kestävyyteen liittyviä juttuja. Ja tässä on nyt just nämä vesilätäkköjen vaikutukset, eli sitäkin saadaan pienennettyä. Vaihdelaatikkoa. Siellä saadaan niinku autoa kehitettyä ja... Siellä saadaan sitten niinku tiimin tyytyväisyyttä ja moraalia sun muuta säädettyä. Sitten täällä oli nää perksit ja nää henkilökunnat. Jaha, nyt se pakottaa mut lähtemään. Ei siinä, sit mennään eteenpäin, ei ehditty kaikkia kattoo. This is an extreme conditions event. You're at the wheel of a severely damaged car in challenging weather conditions. You must drive as far as possible in the allotted time. Katsotaan, miten sitten menee pimeällä. Into left four short, into hairpin right open.
No ei pitkälle päästy. At left 5, keep into left 4, 30. Hairpin left into hairpin right. Saako tän aloittaa uusiksi? Ei, koska mulla on se permanent crash käytössä. Siis tää on todella liukas. Ja auto on nyt jo ihan hajalla. En montaakaan metriä suoraan sanottuna päässyt. 400 metriä. Uhuh. Ei tullut rahaakaan yhtään siitä. Huhhuh, missä tota noin kunnossa toi oli, tai niinku et miten vaikeeta toi oli. You've just received an email. Go to the email menu to read it. Use your inbox to read and reply to emails. Some emails will require an answer from you. Now that you're familiar with the email system, go back to the workshop. Tää on vähän tyhmä tää tutoriali, koska mä en pysty tekemään mitään. Mä en pysty tutustumaan tähän, nyt vaan niinku kerrottiin, että hei, täällä on tämmönen. Now, let's take a look at your objectives. There are several types of objectives. Season objectives and short-term objectives. Both types help to improve your relationship with the manufacturer. Your season objective is on the left. Mun mielestä tällainen on... Set later, your short-term objective is in the middle. Completed successfully. On the right is your manufacturer reputation. The lower your manufacturer reputation, the greater the risk of being dropped from the team. Mun mielestä on tosi hyvä juttu, että on niinku lyhyen tähtäimen tavoitteita ja keskipitkän ja sitten koko kauden mittaisia ja näin. Mutta en mä sitä ymmärrä, että ne tavoitteet on sellaisia, että älä käytä nyt kovia renkaita. Miksi mä nyt vois niinku, että se on eri juttu, jos siitä saatais niinku palkinnoksi vaikka suoraan sinne niin kuin alustan toimivuuteen tai johonkin jotain palkintoa. Now that you have the basics, it's time for you to take part. This event is a rally, one of the rounds of the championship your team is taking part in. Okei, eli mun on nyt pakko valita Monte, vaikka mä en sitä olisi halunnut. Mitähän se nyt tekee? Welcome to the service park. Sitten me vaan lähdetään. This is where you can prepare before tackling a special stage. Sitten me vaan lähdetään ajamaan Montteen, ei siinä auta. Mä luulen, että kun mä en olisi sitä ottanut sitä tutoriaalia, niin... Eli yöllä kun ajettiin niitä yksittäisiä EK:ita, niin tuolla alhaalla meillä näkyisi koko pätkän säätila, että jos siellä vaikka toisessa päässä sataakin vettä, niin silloin voi ottaa eri renkaat. Ja nyt meillä oli jostain syystä valittuna kovat renkaat ja niitähän mä en nyt saanut tässä käyttää. Mistäs mä näen nytten nää tota... Okei, täällä on nää tallien väliset. Mistä mä näen tota noi... Niinku et miten... Mitä on niinku tulevia pätkiä? Nyt mä näen vaan nää kaksi. No, ei se mitään. Nää on nyt 7 kilsaa, niin kyllä nyt pitäis softirenkailla mun mielestä pärjätä. Toi saa olla tuolla. Laitas toi tohon. Tää on ihan jees, että on tällaiset tota... Tavallaan niinku... Helpot noi valinnat myös tarjolla.
mutta lähdetään siitä nyt sitten ensimmäiseen päivään. Mä vähän pahoin pelkään, että mä en tuu selviämään ainuttakaan rallia maaliin, kun mä menin ottaa sen lopullisen damaken, eli mulla ei ole niitä restartteja. Toivottavasti sen saa jostain sieltä uran päävalikosta kuitenkin vielä pois. And right 4. Into left 6 short. Into left 5. And left 6 tightens, 4 short. 50. Flat right into tunnel, 30. Caution, right 5, keep in, break into left 3, short, 30. Left 4 short. Ei tänne right vähän rauhallisemmin tässä alkua, niin. Left 5 lock, tightens. Right 5 short, break. For junction left into right 4, arrows. And right 4 tightens into left 3 short, 50 over crest. Left 3 short, 50. Left 3 short into right 3 short, 20. Right 3. Into left 2, tightens into right 3 short. Joo. Siinä tehtiin. Into left 2 short. Ensimmäinen oikein kunnon virhe. Into right 4, keep into left 2 short, narrows, 20. Kinks into right 3. Into left 2, tightens into right 3, open. And right 3 tightens, 50. Caution, bump into right 4, short, 50. Right 5, oh, keep in. Like a bump. And left 4 tightens into right 4. And caution, hairpin left, 30. Sulla on muuten kapeeta täälläkin. Flat left over crest into right 3, tightens. And left 3 short, 50. Virheitä tulee, tää on kyllä niin kapeeta. Flat left into right 3 short, narrows into left 4. And right 3 short, don't cut into left 3. Voisi olla jopa konepeliltä helpompi ajella. And right 2 short. 50. Left 4 short and left 3 short. Mennään nyt tälleen rauhassa vaan. Left 4 tightens. Into bump into right 5. Into left 5 short and left 3 into right 4. 80. Left 5 short. 80. Caution, hairpin right, 120. Flat right, 100. Left 3, medium, tightens. And right 4, medium, tightens, 30. Right 3, short break at junction into left 2, small cut, 80. Right 5. Meinas lipsahtaa. Into first kinks, keep middle, 50. Into left 2, short, don't cut. Noni. Into right 3, siinä ei tullu muuten kauheen isoa osumaa ja. Left 2, into right 3, into left 4, keep in. Nyt pitäis seuraava kieko ja selvitä maaliin. Into right 3, tightens, into left 3, tightens. Into right 3, keep in. And right 2 short, don't cut. And left 4 into right 3 short, 20. Into left 3 short. Left 2 widens, 20. No, rikkinäisen auto ääni on vaan todella huono. Flat left, right 5, very long, tightens, don't cut. Into flat left, 100. Left 4 short, 80. Right 3 short into left 2 short. Auto puskee todella rajusti vasemmalle koko ajan nyt, että tää on todella kankee kääntymään nyt. And left 2 short, 30. Tää ei oo mitään helppoa enää tää ajaminen. Right 6 very long, tightens. Into flat left, tightens.
into left 4, narrows, 30. Crest into right 6, short, 150. Right 5, 80. Right 6, keep in. And left 4 short into right 4 into hard brake, square left over bridge, 30. Spain kanssa pitkään, miten tuo kamera käyttää jo tällaisessa tilanteessa. Right 6, short, 50 over crest. Left 5, short over crest into right 5, short. And brake for acute hairpin right. Into flat left and flat right over crest. Todella paljon tehot kateissa nyt. Tästä tulee rumaa aika, en tiedä miten selvitään toinen EK maaliin. Tai kaiken lisäksi vesisadetta täällä lopussa. Right 4 into left 4 short. And hairpin right for finish. Ei ollutkaan maali siinä, mä ajattelin, että mä vedän vaan ihan huolella sinne täysillä, mutta maali olikin täällä. Se on yksi osuma ja 13, 46 sekkaa kärkeä perässä. Ja vielä tosissaan ennen huoltotaukoa toinen pätkä, joten pahalta näyttää. Hairpin left into flat right, tightens 4, short. Ja tästä toinen pätkä nyt täältä ohjaamasta, jos into left 4, narrows, 30. Tuntuisi yhtäänkään helpommalta. Acute hairpin, right, 30. Kinks, 30. Flat left over crest into right 5, break. For acute hairpin left. Oliko tää muuten sama EK uudestaan, mitä toi äsken? Pituushan näistä ainakin taisi olla ihan sama. Ajataks tää nyt vaan niinku nurinpäin. Oho, siinä oli joku auto. Auto hajonnut mennä sinne perään. Ja otetaan se sama EK vaan toiseen suuntaan. Kinks, 30. Left 5 narrows, 30. Left 5 short, 50. Tää on todella kamala ajan nyt, kun tää on tää auto hajalla. Right 6 tightens, 30. Tää on ihan puhdasta selviytymistaistelua. Left 5 very long, 30. Right 3 short and left 3 widens. Into right 3, narrows into left 3, right 4, 50. Oh, se otti noin pienestä. Eikä. Ihan oikeesti se otti noin pienestä osumasta, kun auto oli noin hajalla. Tää on todella herkkä. Now that you've finished your first day, you have access to car repairs. This is where you choose which repairs to perform on your car. WRC rules limit the amount of time mechanics can work on. Some parts can be repaired gradually. The higher your mechanic skills, the faster the repairs will be. Miten autoja korjataan näissä. You're about to begin your second and last rally day. The second stage of a rally is called the power stage. The first five teams in the power stage standings win a points bonus for the overall standings. Laitetaan sieltä automaatilla. Tossa on konfirmi.
No, päästiin tänne toiseen päivään kuitenkin, mutta nyt tähän täällä onkin tällainen luminen pätkä ja mä en tainnut ottaa lumirenkaita nyt alle. Se ei kuulosta hyvältä. No, tää ralli nyt meni aivan päin prinkkalaa ja meillä on tryout-sopimus, joten eipä tästä nyt kauhean hyvä ole luvassa. 50, flat left, 30. Edelleen auto puhutaan. Ei saada korjattua aluttaa kunnolla. Tai oikeastaan mitään saatu kunnolla korjattua. Vaihteisto ei toimi myöskään kunnolla. Flat left into right 5. Into left 4, 30. Hairpin right into flat left, 100. Left 4 short into right 3, narrows. And flat left, medium and right 5, tightens into kinks. Square right, widens, 30. Square right, house in, open into right 3, into left 5. And left 2 short and right 4 into left 5 short, 80. Caution, crest into right 3, 20, acute hairpin left, 30. Left 3, keep into acute hairpin right, don't cut, 30. Se meni yllättävän hyvin. Right 5, tightens, 80. Hard brake, acute hairpin left into acute hairpin right, 30. Acute hairpin left, 30. Se on tämmöstä kunnon serpenttiinikiä tää oikee. Hairpin left, 50. Se ei enää mennyt nappiin. Hairpin right, 50. Hairpin left, 50. Aika siisti pätkä loppupeleissä tämmöstä. Tää varsinkin, jos on kunnon liukas keli, niin alespäin ainakin on todella mielenkiintoista tulla. Tää on niin kamalassa kunnossa tää auto. Right 5 short, over crest, keep it to left 3 short, 20. Head in left, 50. Right 6 into left 5, keep in, 100 over crest. Keep left at junction into right 6, arrows into caution, flat left, 80 over snow. Sit katsotaan miten meidän renkaat pitää. Caution, right 4, tightens 2, brake. For hairpin left and flat left, hard brake. On todella paha moka näitten renkaitten kanssa. For hairpin right, 50. Näissä ei oo oikeesti yhtään mitään pitoa, niinku ei tietenkään kuuluiskaan. Left 5 long, 50. Tässä on kattoo kyllä hiukan paremmin tuo rengasvalinenkin. Right 4, 50. Ei, tää menee ihan ku kelkka. Left 4 short, into maaliin, right 4 short. Right 5, keep in and left 6 long, keep in. Into right 5 long. Hard brake for hairpin left and hairpin right, 30. Left 4 short, 20. Nyt on muuten oikeesti todella liukas. Brake for hairpin left, 50.
Flat right break over tarmac into left 3 short, 50. Caution, junction right into left 5, widens and left 5 tightens. And right 5 tightens into left 5 tightens. Into right 5 tightens. Fast kinks, bumpy, 150. Hard brake for hairpin right at junction, 40 over snow. Left 5 short, 50. Right 6, 80. Left 4 short, 50. Right 4, don't cut. Liian kovaa. Eikä nouse millään. Hard break for hairpin left. Sen huomas heti, että nyt menee aivan liian kovaa ja pitkä. Right 4 short, keep into left 4 and right 5. Into left 5, into right 3, don't cut, 30. Left 4 short, 50. Caution, hairpin right, 50. Right 6, tightens, narrows. And right 4 short into left 5 short, 120 over crest. Brake into right 5 into left 6, 30. Right 5, cut 30. For finish. Tännekö se oli nyt mä... En kyllä kuunnellut nuotteja loppuun asti. Minuutti 8, mun viimeinen. Auto on aikas hajalla koko ajan. Ei kai se auto kun lähtee räpeltämään. Flat right at junction. And right 4 long tightens 80. Left 6 and caution crest. Tämä auto on vaan niin hajalla ja tehot puuttuu, että tota noin. Into hard break for hairpin left into flat right. Oikein, niin kuin, ihan kauheasti enää tehtävissä mitään. And left 4 short narrows. Left 4 into right 5, narrows, 30. And hairpin right, 80. Caution, flat right, bumpy into left 6, tightens. No, jos nyt päästään into right 3, open. Sinällään maaliin asti, että into left 5, tightens. Ehkä siellä keskeytys välissä onkin, into mutta right 3, 20. Aivan totaalista keskeytystä. At right 5, bumping into left 4, short, 30. Right 4 tightens into square left over ridge and square left, 30. Kinks into right 5, brake, tightens 2, short. Into left 2, open. And right 5 tightens 2, 30. Left 3 tightens into flat right. Left 5 and left 3 short into right 4 short. Nyt tuli joku trofi jostain, en tiedä mistä. Brake for hairpin left and right 4 short over crest, 30. Left 3 short, keep in and right 4 tightens. Into left 4, medium, 30.
Square right over bridge and right two. 40. Left five, bumpy, 30. Right three short into left two short into right three. 30. Right two short. Keep in and left two short. 30. Hairpin right into flat right. 2 short into left 2 short, open. Into left 4 short into right 4, 80. Hairpin left, don't cut, 80, kinks. Hard break for hairpin right, don't cut into left 3, narrows over bridge, 30. Harmi kun on autoja näin rikki, kun nyt alkoi vähän tää ajaminen niinku sujuma. Left 3, short, 30. Left, 30. Right 4, short into left 3. Don't cut, open, keep in. Into flat right, 80. Right 3, into flat left, 50. Right 6, short into flat left. And danger, junction left into right 5. Narrows over bump, 30. Oho, se ei ollutkaan tänne. Keskittyminen herpaantui. Sillä nyt ei ole mitään välitä lopputuloksen kannalta. Left 4, short over crest. And right 4 narrows and right 4 short, 30. Caution, hairpin right, 80. Caution, brake left 2, short into right 4 medium. 80. Right 2, keep in. Don't cut into left 3. Short, 50. Left 3, short, narrows, and left 4, narrows. Into right 4, tightens 3, short. Into left 4, and right 4, short, 20. Kylläpä tää aurinko nyt häikäsee tuolla jotenkin. Right 4, short, break for hairpin left. Tuetko vähän liian. Vaikea nähdä jopa tietä, kun se tulee semmonen auringosta peilin. Junction right, 3 into left 5, 100. Right 5, short into left 6, tightens. Into kinks, 50. Crest into left 5, tightens into right 4, short. Into left 5. And right 4 short and finished. Ja selvitään maaliin asti. Mahtavaa. Ei oltu kuin sekunnin toisiksi viimeistä perässä. Tois ollut kyllä kiva nähdä, kun olis tota ollut. Olis ollut sitten tota toi auto tossa lopuksi ehjänä. Alkaa vähän tiimin moraali tippumaan. Saatiin sentä siitä. Moraali takas plus minus nollaa. Mä en ois halunnut koko tätä montteja ajaa, koska itse saa valita mitkä ajaa. Sen, mä en keksi muuta syytä kuin se, että on tota tämä tämä tutoriaali päällä. Mä luulen, että jos mä en olisi sitä ottanut päälle, niin tätä ongelmaa ei olisi. Ja nyt mä käyn katsomassa, jos mä pääsen niihin asetuksiin, että jos mä saisin sen pysyvän damaken pois päältä, jotta mä pystyisin ottaa edes jonkun EK:n uusiksi. Let's take a look at the statistics of your last. This is where you can view statistics for your latest rallies and compare your performances to those of your competitors. A new event is available, a manufacturer tryout in which you can boost your reputation.
The higher your reputation with the manufacturer, the greater your chances of receiving a contract from them. Vähän nyt pahasti näyttää, että täällä ei ole uralle. Aa, näitä olisi sanottu, että muutettua näitä. Ei, pidetään toinen tuossa mukana, mutta Täällä ei toden totta pysty urassa säätämään enää tässä vaiheessa. Okei, mulla on 15 tonnia rahaa ja meillä menee nyt niin kuin edellisen rallin korjauksiin 12 500 melkein. Huhhuh. No huhhuh. Ja meidän fysioterapeutti oli väsynyt, joten hän meni lepäilemään. Otetaan siitä toinen. Sitten pistetään noikin, koska hekin on väsähtäneitä. Melkein ottaa tän täältä ennemmin kuin noita muita, että näkee enemmän noita eventtejä. Katsotaan nyt nopeasti vielä, että manufacturer tryout, okei. Okay. Tässäkään tilanteessa, kun mä oon nyt painanut kerran X, mä en pysty tekemään mistään napista mitään, paitsi nyt X:stä hyväksymään tän. Mutta mä luulen, että mennään lepäilemään tonne. Mut joo, tän näköinen on meidän uran avaus. Ja eihän se nyt nappii mennyt. Ja mä vähän nyt pahoin pelkään, että jos nämä maksut on tätä luokkaa, niin seuraavan rallin jälkeen meidän ura loppuu siihen, koska rahat on loppu. Mutta katsotaan se sitten seuraavalla videolla, mitä käy. Se on nyt morjestaan.